Hey guys, welcome back to the channel. Today we are checking out a Finnish song, Evanko Lulu. That's who we are checking out today, or what we are checking out today. So without wasting your time, this is the first time you're coming across this page, you're most welcome. Kindly consider hitting the subscribe button, and the returning subscriber, thank you so much for stopping by and doing this with me. Let's do this together. Evanko Lulu. Illalla kun äiti peitti mua nukkumaan, en aavistanut mitä aamu tuopi tullessaan. Yöllä oli metsään tullut This is a very old, deep song. Evakoiden tumma rivi tiellä hiljaa vaelsi. Selvään kuului sodan paus rajan pinnassa. From near the border. Epävarmuus jäyti karjalaisten rinnassa. Martti tunti lähtöaikaa meille silloin annettiin. Naapurimme heinäkärriin kalliit nyytit kannettiin. Häipyi rakkaat mannut sekä kotikujan pää. Sinne kattoin päälle oma taivas länttiä. Kyydeleiden määrää en vain enää ole muistanut. Karjalaisten elon tahtoa ei sota suistanut. Asemalla evakoita junaan lastattiin. Virkamiesten kysymyksiin tarkkaan vastattiin. Eräs äiti sanoi, tässä on mun koko omaisuus. 5 pientä lasta sekä vielä kahvipannu uus. Aamuyöllä pieni veli syntyi junassa. Se oli ryppyinen ja vielä silmät ummessa. Latat toivot taivaan mannaa, kuumaa kauravelliä. Tahtoivat he meitä poloisia vielä helliä. Kolmen päivän päästä oltiin päätepaikassa. Karjalainen kansa seisoi huutokaupassa. Isännät kun evakoita sinne kyytiin mättivät. 5 lasta sekä äidin sinne tielle jättivät. Mekin mentiin siitä kunnan taloon asumaan. Vuoden päästä päästiin omaan mökkiin muuttamaan. Kirje tuli isältä, mie pääsen pian siviiliin. Tulikin ja kirkon viereen sankarhautaan siunattiin. Omaa peltotilkkua kun äiti äesti. Niin uuden elon alkamista kiurut säesti. Mie istuin pienen veljen kanssa siinä pellon laidalla. Kerroin hälle kuinka kerran oli kaunis Karjala. Come on, guys. I think this should mean a lot to the Finnish people, because it talks about their ordeal in war and the losses incurred during the war. People lost loved ones during the war. And come on, we know that war brings so much grief, so much sorrow, so much sadness, so much bad memories.
And this particular song was dedicated to the fallen heroes, I think so. And it's quite emotional, I must add. Very, very emotional. And well done to whoever put this up together. Well done, because it actually means a lot and it's very, very deep. Thank you so much for doing this with me. If you think it's a beautiful one, like, comment, and share. And I see you right in my next video.